Mä oon äärimmäisen onnellinen ja iloinen siitä, että te ootte olleet täällä kaikki tänään paikalla. Tää oli mun toinen stand-up show ikinä. Mun nimi on Osku Elias. Kiitos! Eessä kylän, tuon varmaan kylän, vain nukkuu jellona. Se on, kello on nyt itse asiassa 16.35. Mä ajattelin, että tästä vedettäisiin vielä kerran tämmönen pieni niin sanottu kenraali. Pappi aloitti sen. Se on, kuulkaa, tämän pojan nimi on niin, se on Osku Elias Pienimäki. Puklasin heti tietysti päälle. Käytin 18. Erosin kirkosta. Vitu pelle. No ei nyt pitää shotteja ruveta juomaan, kun me juodaan sus kuitenkin pöydän alle. No, vittu mä oon jo täällä. Jos ootte koskaan miettinyt, että kuka saa ne STR:n kierrätysvaatteet, niin viime viikolla mä sain nää isot housut. Nää on joku ala-astelaisen. Vähän on isot Pienimäelle, mutta ei oo valinnanvaraa. Vittu mä sanon siinä alussa. Koska keikkahan ei ole sama. Yleisö on eri. Sun pitää varmaan sanoa niille, mikä sun nimi on, koska eihän ne tiedä. Pienimmän Osku Hellureen. 27 V, ja niin kuin Ilkka Pohjalainenkin kirjoitti, niin... Sinkku. Siinä luki, että asuu yksin Vaasan keskustassa. Mä sanoin, että mitä helvettiä te paljastatte mun asuinpaikkaa. Siinä olisi pitänyt lukea Vaasan puistikko 20B37B. Ovikoodi. Ovikoodi 4420. Vittu sen mä sanon. Siitä tulee hyvä. Ja niin kuin Ilkka Pohjalainen kirjoitti, niin... Sinkku. Asuu Vaasan keskustassa. Tavallaan näin on, että tuossa nyt ihan tässä keräsi tietoa, niin lopetin tuossa vuosi sitten tuon alkoholin käyttämisen ja voi olla, että en olisi täällä tänään kertomassa teille tarinoita, koska kukaan ei sunnuntaisin kertoa krapulassa tarinoita eikä ainakaan kirjoittaa niitä. Ja... aivan kohta. Ja. Ei se kato yksi asia, mikä on mua koskettanut koko elämä. Aina. Ja se on se, että mä oon ollut aina lyhyt. Mieti elää elämää tässä hullussa maailmassa, kun sä oot lyhyt. Lyhyenä ihmisenä ei susta edes voi tulla pahista. Opettaja valitsee istumajärjestyksen. Mä olin joka kerta siinä eturivissä. Yksi kerta se opettaja sanoi mulle, että kuule Osku, sun pitää nyt vähän ryhdistäytyä. Mä sanoin, no vittu, mähän seison jo tässä näin. No tässä on 15 sivua. Tavaraa. Näitä mä en enää ehdi lukemaan. Fuck it. Mut se alku se on justiin... Good evening, ladies and gentlemen. It's really great to be back in Finland, yes. I really do believe in this one guy. He's really funny, but really fucking short. No niin kaikki. Ja nyt se alkoi myymään teille lippuja. No niin rakasiskotytöt veljet. Kyllä muuten sitten jännittää. Teidän puolesta. It is showtime. Vittu sit se alkaa. Nyt se pyörii. Joo, nyt se pyörii. Onneksi sulla toi Eskimo-takki. Siis mä otin sen tänään ihan sen takia, mä opin viime kerrasta, ettei kannata ottaa sitä toista. Joo. Joku päivä vielä. Tossa screenillä on, tai jossakin muualla screenillä on kuvia, jotka yleisö on lähettänyt ennen keikkaa. Siitä joo laaja kuva siitä sisääntulosta. Sitähän joo. Tiedätkö mitä? Mises? It is showtime! Mikä meillä on meininki? Keskelle kuollut katkarapu ja vähän levää ympärille, niin voi vittu kun on hyvä.
Ja mieti, jos sä törmäät sellaisen ihmisen, joka tykkää sushista. Mutta sinä et. Siis mitä? Eiks tykkää sushista? Vitun köyhä. Vittu mä nautin tästä. Pitkät ihmiset on nyt siellä alapuolella. Jatketaan puolen tunnin päästä. Kiitos! Tää on 3. keikka, minkä mä vedän tänään. Ekalla kerralla sä vaan puhuit tyhjälle sohvalle himassa ja nyt sä puhut sen eka kerran tyhjälle yleisölle ja nyt sä puhut sen sille yleisölle. Katsokaa tän. Ja sitten kun tulee mansikamakuista eskimo. Siitä. Mä mietin pitkään aamulla tänään, että olisiko mun pitänyt sanoa ystäväpäivästä jotain, mutta mä ajattelin, että ihan vitun saa. Se eihän ne meillä vitu sinkuilla, ne ei tarkoita mitään noin vituista. Huomenna ilmeisesti joku ystävänpäivä. Viidakossa, näin viidakossa, nukkuu jellona. Viidakossa, näin viidakossa, nukkuu jellona. Hetken siinä itkee ja sen jälkeen se nousee ylös ja sanoo, että uudestaan. Sielläkin näkee kaiken näköistä. Justiin ootan tätä tarinaa tässä. Kymmeniä tuhansia kuvia. Tuhansista lapsista. Tuhansille äideille. Wow. Saat kehua toisten kehon osia, jos osaat. Siinä se punchline tuli. Ihan pihalla pienimäkin. Mitä seuraavaksi? Mä en nyt saatana tiedä. Joo. Ei, mut se on... Kenen nauru toi on? Onkohan toi tervettä? Aamuihminen se ei ainakaan olla samalla puolella. Mut tänäpä... Nyt se kaantuu lopullisesti. Aha. Mä en pysty, mua ei kiinnosta, enkä mä edes voi. Mä näen alta. Kuule, saanko mäkin jäi? Ihan oikeesti, olen äärimmäisen otettu ja iloinen siitä, että olette olleet mukana toisella stand-up-keikalla ikinä. Kiitos. Ketään ei näkynyt, mutta ihan sama. Tää oli mun toinen stand-up show ikinä. Mun nimi on Osku Elias. Kiitos! Kyllä ne tykkäs tosi paljon. Et siis, ja reaktiothan kasvoi. Joo, siis sen koko ajan. Niin, Mutta se oli kyllä se vahvistus, että ne ketä on ollut vähän hiljaa, niin ne katsoo toisen tämän jälkeen, niin kun ne taputtaa ja ne on niin sellainen, että vittu tää oli niin hyvä. Taisi mennä aika hyvin. Se meni hyvin. Se vaan menee eteenpäin. Että kyllä ja se crowdwork, mitä siinä tuli, niin sehän oli oikeasti, se toimi. Se näytti kyllä, että jengi tykkäsi meitä. Saat taputella itteensä. Tuliko se idealla? Mä laitan tuohon vielä hetken 13.2. Moikka! Kiitos. Kiitos itsellesi. Mahtavaa. Toinen viide. No niin, hyvä. Uudet jutut. Kuinka paljon jengiä oli? 208. Meneekö tämmöisen illan aikana paljon juomaan? No tänään meni. Se riippuu vähän yleisöstä, mutta sun yleisö oli janokasta. Oliko se silloin edellisen kerralla? 17. Mä en ollut silloin, mutta ennakkotietona oli, että tulee janokasta yleisöä. No niin, mä sanon, että siellä on pesusieniä kyllä. Joo. Ei aina, se riippuu ihan, mutta nyt oli hyvä löytää. Joo. Todella hyvä. Yes. Kaikki olemme tyytyväisiä. Jette kiva. Kiitoksia igen. Se meni vittu just niin kuin se piti mennä. Hullu maailma.
enemmän tietysti sitten yleisön kanssa vähän kiittää. Joo. Mikäs tyyppi se on musiikki? Se oli erikoinen ääni, kun se päästi. Vittu. Okei. Se on oikeesti hintalappu. Se voi palauttaa vielä. Niin, no sen takia se on se. Joo. Se on käytetty nyt kuukauden verran, niin se on 30 päivän palautus. Nyt se palautuu, eikö vaihtaa väriä? Niin, joo. Mennään avantoon. Nyt. Nollaamaan. Oli vissi ihan helvetin hyvä idea. Joo, mulla on kana uunis kotona, pitää mennä kotiin. Tuutko sä? Ei, mulla on se kana uunis. Äänetäs vittu. Joo. Hyvä show. Joo, hyvä syy. Nähdään. Moro. Morjes. Kaksi onnistumista. Ennen ekaa sä spekuloit sitä, että kumpi on pahempi. Se, että kaikki on tuttuja. Niin, siis nyt se tuntuu vaan pahemmalta nimenomaan just sen takia, että kun ne kukaan ei ole tuttu, niin sehän tuntuu vielä alastomammalta siellä lavalla. Joo.